Hiljaisuus. Nyt alkaa turpakäräjät. Ravinetin turpakäräjien tämänkertaisessa istunnossa keskitytään paitsi Kymin GPC, joka on tulevana viikonloppuna, niin myös juhannuksena koittavaan Nordic Kingiin. Meillä on vieraana Pekka Kaidesoja, joka on Nordic Kingin viestintä vastaava, niin puhutaan myös siitä kisasta. Ja luonnollisesti tuttuun tapaan vähän mennyttä viikonloppuakin käydään, että mitäs kaikkea ravirintamalla oikein tapahtui. Pekka, sä olit Oslossa käymässä, minkälainen reissu oli? No, Oslossahan oli hieno, poikkeuksellisesti helle. Niin. Että siellä Oslon Bjerken rata kylpi auringossa ja ihmiset hikoili ja hevoset. Ja oli siellä huippukisa ja hienoa oli nähdä, että Polara pystyi pitämään muut takanaan. Ja oli kyllä ihan hieno tasainen lähtö. Että Polara kyllä näytti kovuutensa. No niin, Maria Timonen, tervetuloa mukaan myös. Kiitos. Sä olit Loviisassa, eli kotiradalla tuossa maanantaina. Minkälaiset kisat teillä oli? Meillä oli hienot ravit. Ravit onnistui ja ihmisiä oli paljon ja sää suosi meitä erittäin hyvin, että kaikki meni hyvin. Niin viime vuonna taisi olla vähän huonompaa tuuria noiden kelien. Kyllä, kyllä. Yhdet ravit muistan, kun vettä oli nilkkoihin asti ja rämmiin siellä radalla hevosen kanssa. Nyt on luonneksi vähän parempia säitä. Mitäs talliin muuta kuuluu? Paljon hevosia on työalla? Talli on tällä hetkellä täynnä, että 16 hevosta löytyy ja hevoset on terveitä ja kulkenutkin ihan mukavasti nyt. Että toivottavasti jatkaa samalla lailla. No, Lauri Hyvönen, mitäs ravikesä on lähtenyt liikkeelle? Ihan vauhdikkaasti. Joka päivä melkein jossain on oltu. Että eilen Lieksassa ja tänään täällä. Ja logistiikkakin on onnistunut? On onnistunut, ei siinä mitään. Huomenna on vapaa päivä, saan huilata hetken. Okei, aiotko katsoa raveja? Luultavasti lähdetään kuule suunnistustreeneihin. Jukolan viesti on lauantaina, niin nyt pitää aivan hioa huippukunto vielä kohdilleen. Onko niin kuin kunnon ajatus osumassa kohdalle? Ei se osu ikinä. Niin sä käydä kuitenkin kerran rasteilla ennen. No, kerran on jo käynyt. Okei, okay, toisen kerran. Käydään toisen kerran. Okay, varmistaas. Kyllä. Elossa kun pääsee maaliin, niin siinä on jo tavoitetta. Joo. 8 vuosi putkea ja vielä ei ole yhtään keskeytystä tullut. Että sitä putkea pitää jatkaa. Kyllä. Kyllä. Viime viikonlopusta lyhyesti Killerin eliitissä Attack Diabolon soolo. Lauri ainakin näki paikan päällä, miltä se näytti. Aika mielenkiintoinen lähtö. Attack Diablo pääsi keulaan, T-Rex laukkasi ja siinä oli aika monta alisuorittajaa. Et se sai vähän niin kuin hallita sitä hommaa. Jotenkin tuntui, että Santtu yllätti muut housut kintussa ja voitti lähdön tyylikkäästi hevoselle. Että hänhän sanoi haastattelussa, että mikäli T-Rex olisi ravannut, niin keulapaikka olisi ollut sille tarjolla, että sitten tulee järjestys, olisi voinut olla joku aivan muunlainen. Mutta nyt kävi näin. Mutta hieno esitys Attack Diablolta. Niin, ei mitään pois sillä, mutta tosiaan alisuorittajiakin oli siellä. Tietysti Midnight Hourilta ja Next Directionilta odotettiin enemmän, miten sä nyytin niiden esitystä. Mun täytyy myöntää, että mä en kattonut sitä lähtöä, että mä katsoin vaan oman hevosen lähöä ja jatkoin tallitöitä sitten sen jälkeen, kun oli yksin siinä, että en kerennyt seuraamaan ravea. Mitäs omalla hevosella meni? Se oli neljäs, että hienosti paikkasi laukkansa, että oltiin tyytyväisiä. Rokinmaksi? Kyllä, joo. Tuli viimeisen 520, niin ei vaan alta 20? Vaan. Kyllä. Onko aika huipua? Teki ihan huiman lopun. Ei se ole ikinä päässyt niin kovaa. No kattokaa, niin aikaisemmin ei, mutta nyt pääsi. Kellon kanssa pitää katsoa vielä. Kyllä, kattokaa vaan, että se oli kyllä hieno. Minkälaisiin tehtäviin sitä tänä kesänä kaavailla? No, katsotaan, mihin se tuosta nousee, että se laukka, kun siellä vähän kiusaa sitä. Että Haaveiletko Rovaniemestä? No, ainahan mä siitä haaveilin viime vuonna jo, että olisi päässyt mukaan, mutta en tiedä riittääkö vielä sitten tänäkään vuonna, mutta jos jonain vuonna, niin olisi se hieno. Nyt ihan voitti edellisissä Rovaniemen kuninkusaveissa, tiedättekö minkä lähdön? Tiedäksä? Montten Suomen mestaruuden. No. Bright Light Showlla 2004. Kyllä. Se oli hieno, sen mä muistan aina. Onko kuvan hienoin voitto? Tällä hetkellä kyllä, se oli kyllä yksi upeimmista. Joo. Ja Rovaniemen kunkkareitahan kaikki kehuu, että siellä oli niin. Joo, niin hieno paikka, että sinne kyllä halusi uudestaan. Mitäs Pekka, katoitko Killerin eliittiä? Kyllä katoin, joo. Kylläkin internetin välityksellä. Ja Attack Diablo oli kyllä todella hyvä. Niin kuin. Juttelin Mäkitulokkaan kanssa tässä nyt viikolla ja hän kertoi, että on tulossa juhannuksena sitten Power Parkin siihen avoimeen lämminverin lähtöön 20 001. Mielenkiintoista nähdä, että mikä on isku siellä juhannuksella. Niin tässä on suurikilpailuiden ulkopuolellakin oikeasti tullut nyt hienoja suorituksia. Kyllä. Esimerkiksi Your So Vain palasi nyt 3,5 vuoden tauolta. Senkin sä näit.
Joo, oli aika värikäs lähtö. Mitä siinä tapahtui? Etusuoralla jotain? No se, siis aina kun tuli kurvi, niin oli pieniä vaikeuksia, mutta suorallahan se kulki kuin pikajuna. Mm. Mutta sitten meni pari kertaa raiteilta karteissa, mutta voitti sitten kuitenkin, että oli aika monen esitys, että tuon hevosen kun saa oikein tälliinsä, niin tulee kyllä tekemään tuhoja. Mm. Kyllä. Et 13.3 meni tuollaisenakin jo ja melkein 4 vuoden tauolta, niin... Mitä se on sitten, kun se saa niin, kaikki palikat sitten kohdalleen? Niin, niin ja noin pitkä tauko, niin eikö se nyt kuitenkin, niin kuin, ei se ihan yksinkertainen tehtävä ei, palata? Kyllä. Ei ole. Mutta se oli ilmeisesti pistänyt kuljetusauton ihan päreiksi menomatkalla sinne Lahteen. Okay. Se oli siellä riehunut kopissa, että Länsimäen Jonne oli todella huolestunut ennen starttia, että mitä tästä tulee, kun se oli rymynnyt 300 kilometriä auton kyydissä. Ja en tiedä, oliko auto melkein lunastuskuntoon mennyt hevosen jäljiltä. No siellä tulee uudet sisukset sitten. Niin kyllä tuosta nyt 2 sekuntia lähtee, kun lakkaa niin kuin pistämästä autoja säväleeksi ja ravaa kurvit. Joo. Jo kevyesti, kevyesti. Ja ihan samaa mieltä, että kun katsoi niitä suoralla, kun se meni, että jo ihme, että Jenkeissä on maili maistunut. Että. Mm-hmm. Mitäs muuten teidän hevosen tallikaveri Jonesi? Se palasi kanssa komeasti tuota pitkältä tauolta. No joo, kyllä senkin tuli eilen tuossa katsottua toki. Ja tota, se oli aika mykistävä esitys, että... Ei näytti, että no, mitenkään tässä mennään, että jos 9 avaa, mutta sitten lopetti vielä 10, niin kattelin kyllä, että Tuomaksella on kyllä talliformi aika hyvässä mallissa. Suurhollollassa voi olla aika kova luu. Niin, olisiko nyt sen vuosi, kun se on aina on toinen ja kertaa. Se on semmoinen Suomen propulsion, se aina lähellä. Ja. Niin, melkein tekisi eilisen perusteella jopa suosikiksi laittaa tässä vaiheessa Suurhollollaan. Kyllä. No, lyhyesti vielä sitten toisenlainen, vähän värikkäämpi tapaus, eli Lieksan ravit oli tiistaina ja siellä alkoi ravikausi vähän värikkäästi, oli lana-auto radalla. Lauri, sä olit selostamassa, niin kerro, että missä vaiheessa sä huomasit, että... Niin sä olit silminnäkijä. Joo, niin, silminnäkijä havainnut. Se oli siis ravien ensimmäinen lähtö. No ensinnäkin ravithan lähti 5:30 liikkeelle ensimmäisellä ponilähdöllä ja viimeinen lähtö oli maalissa 9:55. Että tota, ilta oli pitkä, mutta ei piinaava. Onko sulla tunti liksa? Ei sentään. Jos olisi, niin joka ravithan kestäisi 5 tuntia. Koska olen aikataulusta vastuussa, mutta oli ikimuistunut ilta ennen muuta tämän episodin takia, että ei tämä nyt ihan ainutkertaista ollut. Rovaniemellä muutama vuosi sitten oli lanaustraktori seikkaili loppukarteissa ja sitten Joensuussa 2007 taisi olla, niin lanaustraktori oli myös loppukarteissa. Mutta nyt viimeisellä takasuoralla on tämän lanausauton parkkipaikka ja Lieksassa on 4 ravit kesässä ja siellä on talkooväkeä töissä, jotka on periaatteessa raviurheilun kosketuksissa moni heistä ainoastaan näiden ravien aikaan. Eli tämä autokuski, joka nyt ei ihan nuorimmasta päästä hän ollut, niin oli luullut, että hevoset on tullut jo maaliin ensimmäisen kierroksen jälkeen lähtenyt sitten lanaamaan rataa ja loppukaarteessa. Itse huomasin sen siitä, kun tuomarit alkoi huutamaan siinä olan takana, että mitä tuolla oikein tapahtuu. Kaikkihan seurasi tietenkin vain hevosia siinä vaiheessa, kun lähtö on menossa, että se sai tämä kuski oman, ihan omaa aikaa siinä minuutin verran. Hän lähti ajamaan siinä ja sitten se vasta huomattiin, kun keulahevonen lähestyi sitä autoa ja lähettäjät hyökkäsivät sitten siihen kimppuun, että ajan äkkiä pois nurmikolle autosi. Onneksi mitään ei tapahtunut ja jos tämä nyt jossain piti tapahtua, niin nimenomaan Lieksassa ja Suomen hevosten nollasarjassa, jossa vauhdit oli hitaita ja erot oli todella selviä, että sittenhän olisi ollut katastrofi, jos siinä olisi ollut lämminveristä ykkössarja ja olisi 13 ponkastu siihen kurviin ja siinä olisikin ollut auto edessä, mutta nyt selvittiin säikähdyksellä ja varmasti koko Suomi nyt sitten tietää sen, että näin ei saa toimia ja kaikissa pikkuraveissa ohjeistetaan lana-autojen kuskeja, että älkää tehkö niin kuin Lieksassa tehtiin, että eiköhän seuraavaa kertaa saada odottaa taas seuraavat 10 vuotta. Itse katsoisin nyt tässä netistä jälkeenpäin ja seurasin sen, että kun se punainen auto oli siellä parkissa silloin ekakierroksella, sitten kun se tuli toinen kierros, sitä ei tosiaan näy siellä. Ja sitten kuuntelin sitä selostusta siinä odottaa, että missään vaiheessa huomataan, että tosiaan kuului sen, että kun siellä on lana-auto, kuului sieltä läpi. Kyllä, että no ei tietenkään noin saisi tapahtumassa. Ei se naurun asia sinälläkään ole, mutta niin. Ei se voinut hymätä, että voiko tämä niin kuin... Kyllä. Ja onni onnettomuudesta voidaan nyt nauraa asialle. No nimenomaan, sitä jos tarkoitinkin. Ja inhimillistähän se tietysti, että voi noin käydä, vaikka ei saisi käydä. Kyllä, mutta kyllähän saa lanata sitten ravien loppuun asti tämä kuski ja saa kauden loppuun asti myöskin. Että
yksi virhe elämässä kuitenkin sallitaan meille kaikille. Uskon, että hän kyllä todella tämän jälkeen muistaa katsoa, että montakaan hevosta on radalla yhtä aikaa. Montako kierrosta jäljellä, niin. Joo. Ja porokallakin oli refleksit kunnossa, kun... Oli ja oli kaikilla muillakin. Mutta onneksi tosiaan vauhit oli siellä 40 luokkaa Suomen hevosilla, että ei... Siinä ehtii kyllä niin kuin näkemään rattaillekin, että tuolla kyllä menee nyt jotain, mitä ei kuulu. Siinä oli yksi hevonen, joka säikähti sitä todella paljon. Porokkahan sanoi yhdessä voittajahaastattelusta, että heidän hevoset on koneisiin tottuneita. Se voittaja ei sitä säikkynyt millään lailla, mutta siellä takajoukossa yksi hevonen oikein hyppää siinä auton kohdalla 10 metriä sivuun. Se ei ollut niin koneisiin tottuna. Ei ollut. No, se tapaus on käsitelty ja siirrytään seuraavaksi kohti tulevaa viikonloppua ja Kymi GP:tä, joka Kouvolan kauden kohokohtana sitten lauantaina ja perjantai-iltana jo kansainväliset vieraat saapuu sitten mestoille. Ja tänä vuonna oli niin, että rata-arvontatilaisuus oli, tai tehtiin jo lauantaina ennen Killeri Eliittiä. Se oli muutos edellisvuosiin, jolloin on tehty niin, että sunnuntaina vasta on rata-arvonta tehty. Niin mitä mieltä sä oot, Lauri, tästä muutoksesta? No ei se nyt tietysti onnistunut ja sen kaikki varmasti tietää ja ymmärtää, koska arvonta tehtiin ennen tätä lähtöä, jossa kolme hevosta sitten vielä viimeisteli ja oikeastaan kaikilta nähtiin vaisuesitys ja kysymysmerkkejä ilmoille, että totta kai se olisi pitänyt tehdä sillä lailla. Näin jälkikäteen ajateltuna, että seuraavana päivänä se arvonta ja varmasti jo silloin Killeri Eliittiä lähestyessä tiedettiin se, että tässä on isoja riskejä olemassa ja nyt ne sitten konkretisoitu oikein kunnolla. Ilmeisesti Next Directionin taustavoimat ainakin on sanonut, että hyvin epätodennäköistä, että tästä nyt saatiin oppia, että tuskin ainakaan jatkossa tullaan näin tekemään. Niin ja siinä kävi tavallaan kerralla ne riskit realisoitu pahimmalla mahdollisella sellaisella tavalla, että mikään niistä hevosista ei ollut tavallaan hyvä sitten, jotka oli mukana. Joo. Niin. Onhan se hyvä, että siis arvotaan suorana nämä lähtöradat, että se tietysti avoimuutta lisää, mutta sen olisi voinut vaikka seuraavana päivänä esimerkiksi Lahden raveissa tai jossain tehdä tämän arvonnan ihan yhtä hyvin kuin mitä se nyt tehtiin sitten lauantaina. No, suurkilpailuiden järjestäminen noin ylipäätään, niin Pekalta pakko kysyä, kun on Nordic Kingia ollut tekemässä ja hevoshankintoja hoitamassa, niin minkälaista palapeliä se on? No täytyy sanoa, että tässä voisi melkein puolisonia lainata, mitä hän kysyi eilen illalla, kun siinä Pekka Lilpakan kanssa oli vaan 5. puhelua vetänyt, että koska se ilmoittautuminen päättyi. Mielestäni, no se on ulkomaisilla perjantai-aamuna. Sitten tämä loppuu. Että muillekin tuntuu olevan aika iso palapeli ja kärsimys, että koko ajan soi puhelin ja soitellaan ja varmistellaan. Tässäkin meidänkin tapauksessa, että kun mentiin Sulvallaan Elite Companyin, niin siellähän kaikki näytti todella hyvältä. Kaikki lupas tulla. Sitten kun meni Osloon, niin sielläkin kaikki näytti vielä hyvältä siinä vaiheessa, kun hevoset ennen starttiin. No, sitten hevoset tulee maaliin, no sitten tietysti katsotaan vähän, että miten tässä menee. No, Lannem Sili ei ollut ihan hyvä. Sitten siitä rupesi tulla ensimmäiset tiedot, että no, meillä varmaan laitetaan kengät naulaa, vaikka kaikki oli sovittu ja kuljetukset ja kaikki. Ja ilman muuta, että hänen unelmansa on olla tuoda Lannem Sili tähän kilpailuun. No, unelmat siinä sitten näköjään kaatuu puoli ja toisin vähän. Sitten on Herakles, joka oli sovittu ja viimeisen päälle jo kaikki, mutta... Sitten oli kuitenkin sitä mieltä, että ilmeisesti hevonen oli vähän kuivunut sitten Sulvallan paluumatkalla, kun oli niin kuuma ja vaikka teki aivan hirmujuoksun tuolla kerkkeessä, mutta sitten he ilmoitti eilen illalla, että he lähes sitten hevosen ehdoilla, että pitää säästää hevosta. Joo. No, se on ihan ymmärrettävä, että hevosistahan tässä on kuitenkin kysymys. Niin. Että vaikka meillä ja heillä omistajalla olisi ollut kuinka suuri halu tuoda se, niin he päätyivät sitten kuitenkin siihen. Mutta sitten hyviä uutisia on totta kai, että Moon Princen AM tulee, Gunnar Melander ilmoittautui itse oikein viime viikolla jo, että he tulee. Okay. Että Gunnar on ihan iskussa ja kuten kommenteista on päätelty, niin ja hieno juttu. No sitten Lume Brage tulee, Jan-Ole Persson on tänään vahvistanut Lume Bragen. Vielä kysymysmerkkinä on sitten tallikaveri Smedheim Suulan, että mikä sen tilanne on. Jörgen Westholm Uudin Tapakista on nyt soittanut itse, että hän haluaisi tulla. Tänään ei ole vielä saatu siihen lopullista vahvistusta, mutta tänään tuli vahvistus sitten ruotsalainen Art Jarvaldi tulee. Että ainakin nyt sitten näyttäisi, että 4 ulkomaalaista on mukana. Joo. Eli aika hyvä tilanne verrattuna edellisvuoteen. No kyllä, joo. Ja tässä on niin kuin muutenkin aikaisemminkin ehkä jo tullut mainittua, että nyt kun eletään näin jo pitkällä tätä 3. vuotta, niin tämä on ollut huomattavasti helpompaa
tämän niin kuin esille tuominen ja keskustelu, että kaikki on niin kuin noteerannut, että no miten se olisikin toi matka tuonne Suomeen. Että ei se nyt loppujen lopuksi niin hankalaa ole, että jos hevoset esimerkiksi Pohjois-Ruotsissa tai Norjassa siellä, niin Uumajasta on lyhyt Vaasaan ja niin laivalla siitä yli ja sitten 45 minuuttia Härmään. Tässä paljon vaikuttaa se, että ei ole karsintoja nyt on suoraan. Kyllä joo, juuri sekin vielä just lisätä, että toinen merkittävä juttu on se, että nyt jos ajattelee, että aika tiukkaa parin viikon välein mennään Elite Campen, sitten on Bjerke ja sitten Nordic King, niin onhan se raskasta niille hevosille mennä tuossa edestakaisin. Ja nyt kun on suoraan finaali, niin tämä näyttää oikein hyvältä. Me ollaan tyytyväisiä ja jos nyt ajatellaan tätä, jos otetaan lämminverispuolta ja kylmäveripuolta, niin totta kai tuo kylmäveriosasto on niin kuin kapeampi. Mutta nyt voi sanoa, että kyllä että meillä on kaikkien aikojen lähtö tulossa. Että niin, maailman paras kaikkien aikojen lähtö. Ei tällaista lähtöä ole ajettu missään vielä. Niin ja muistetaan, että suomalaisia tulee tuohon vielä sitten. Niin, 6-8 suomalaista. No ainakin tällä hetkellä Välähdys, Kostello, Polara, Pikkukahveli, Jokivarren Kunkku. No sitten mikä näiden muiden tilanne, mutta että kaikki noin parhaat on ainakin tämän hetken tiedon mukaan tulossa. Joo. Ja yksi Kouvolan kohokohdista on ehdottomasti se, että Kostello ja Välähdys kohtaa. Kyllä, se on hieno viimeistely tähän todella. On. Miten Nyyti, miltä toi suomenhevos huipputilanne näyttää? Te olette siellä Rokinmaksin kanssa niin kärkkymässä. Me ollaan siellä mukana, kyllähän ne lujaa siinä menee ja meidän todella Kostelloa kukaan voita. Että mutta kai te Nordic Kingin ilmoitatte. Siinähän on niin, että karsintuneelle on sitten 7 tonnin. Niin. Kyllä, siitä on kotona puhuttu. No hyvä juttu, ei muuta kuin ilman. Ei ole päätöstä vielä tehty, mutta kovasti siinä on ollaan. Sitten perjantaina se 7 tonni, jos tulee karsituksi, mutta niin kuin näet, tässä listassa on vielä tilaa. Kyllä. Niin miten kyllä se menee, eli pitää ilmoittaa ja niin. Kyllä, suurkilpailusäännön mukaan karsitaan sitten siitä, paljonko on ulkomaalaisia, niin sitten suomalaiskiintiö määräytyy sen mukaan. Ja ne, jotka karsitaan, niin sitten perjantaina juhannusaattona on 7 tonnin ykkösellä 2100 metriä. Joo. Kyllä puhe on ollut, mutta ei ole vielä lyöty lukko. No ei mitään, tässähän se puhe nyt tuli. Tervetuloa vaan. Joo, ei tätä kukaan kuule eikä niin, ei tämän, näin meidän kesken vaan. No hei, Kymi-GP:stä vielä päälle. Mutta sen verran vielä tuohon, että puhuttiin lähtöarvonnasta, niin myös sitten Nordic Kingissä on live, live-arvonta. Ja se on sunnuntaina kello 12 ja Facebook-livenä, niin sitten pääsee näkemään, miten homma tapahtuu tällä kertaa. Joo. No mitäs Kymi-GP:n päälähöstä vielä, niin mikä on Laurin suosikki? No kyllähän Ringo Starter, se voitti jo lähtöarvonnassa, niin se on hyvin lähellä voittoa varmasti myös koko kisassa. Tämä Aubryon Duchers on kyllä äärimmäisen mielenkiintoinen, että kuinka se nyt pystyy sitten todella mielenkiintoinen haastamaan Ringo Starter-treppiä ja Kouvolan radan kurvit. Ne ei ole ihan kaikkein helpompia tietysti juostan tuonne. Sillä Jacques de Pelouet muutkin mennyt, niin miksi nyt ei sitten Aubryon Duchers ja Ringo Starter-trepit sitä menisi. Luulenpa, että Vimpaal ajaa keulasta 10-8 läpi ja voittaa. Mitäs Nyyti? Mä voin myöntää, että mä en ole lukenut kuin omien hevosten lähdet vasta, että mä oon vasta vermossa, että tämän jälkeen voidaan sitten kääntää sivu lauantaille ja ruveta katsomaan. No puhutaan muuten ne omat hevoset lauantailta, niin siellä on siis 2 startissa teillä. Kyllä. Hipasso Klassiko ja Dreamboat. Kyllä. Mitäs niiltä otetaan? No Dreamboat on sillä, että se juoksee tänään, että tosi mielenkiintoista nähdä, että miten suorittaa sitten lauantaina lyhyellä starttivälillä, että Antin kommentti oli heti, että miksi tuli takarivi, mutta ehkä se 9 on parempi kuitenkin kuin joku 8 Kouvolassa, että hevonen on kyllä kunnossa ja katsotaan miten tänään menee, niin sitten ollaan viisaampia. Ja Ripasso Klassikohan teki ihan jäätävän juoksun Lahdessa, silloin meni 13 täyden matkan, se oli ihan huippu. Nyt meni juoksun kulkupieleen Lappeessa, että sen voi vähän unohtaa, mutta hyvä lähtöpaikka, se on ihan hyvä lähtö, mä auton takaa, niin mielenkiintoista nähdä, mitä se menee maili. No Pekka, Kymi-GP-suosikki. No mä oon kyllä Laurin miehiä ihan täysin, että Ringo Starter-trep tulee, näkee ja voittaa. Ei kahta sanoa. Ei, Aubryon Duchers tulee ohi vielä lopussa. Näinkin voi käydä, mutta eikö Ringo Starter ole keikalla perjantaina Helsingissä? Niin, niin ja tässä piti kertoa oman suosikkiin. Ihan oikein meni silloin. Että niin. Ei mutta Kymi-GP sillä jännitä, mutta ensi viikolla Louis Sale starttaa Ruotsissa, niin se jännittää mua paljon aikaisemmin enemmän. Tämä piti kysyäkin, että mikä niin seuraava tähtäin, eli ensi viikolla missä? Ensi viikon torstaina niin Retviikissä on 3-vuotis, oliko se nyt 8 tonnia voittaneille, niin 3-vuotis lähtö ja 5 tonnia ykkönen. Ja sinne ollaan tämän päivän tiedon mukaan menossa. Okei, pääsetkö itse paikan päälle?
No sattuu olemaan tuolla, toi Nordic King Nordic aika King. Painaa niskaan sen verran pahasti siinä aatonaattona, että tuski Redwickiin tällä. Eikö siinä jootas jo Redwickiin menee välillä? Niin kuin. No tota, kyllä mä pikkasen harmittaa, että ne osuu päällekin. Miten Lewis Ale, niin kuin, ei päästä sua kehua omaa, mitä Lauri oot mieltä 3-vuotisnousukkaasta? No, menee tosi hienosti tällä hetkellä. Kiva nähdä, kuinka se sitten venyy, kun Chris Willis, Swampit ja kumppanit lyödään. Samalle viivalle. Esimerkiksi Hampossahan tämä voisi toteutua Jokimaalla. Onko tarkoituksena ajaa? No tämä hetki tiedon mukaan ei. Okei. Vasta syksyllä sitten. Niin. No niin. Että annetaan nyt rauhassa. Niin, annetaan nyt rauhassa. Voisihan tuossa houkuttelevia lähtöjä jatkuvasti. Mutta että näin on ainakin puhuttu, että se vaikuttaa odotellaan syksyä. Todella rauhassa. Ja kehityskelpoiselta hevoselta. Että luulen, että syksyllä voi oikeasti pistää jo sitten kampoihin näille. Joo, se mielenkiintoinen kohtaaminen sitten siinä vaiheessa. Toki se on juuri näin. Toivottavasti silloin olisi niin kuin kaikki kohdallaan molemmilla puolella, jos nyt kahdesta hevosesta puhutaan vaan, niin molemmilla. Että tota, siellä on ääressä. Sehän teki kaikkia oikein kovimman täyden matkan Voltin debyytti. Kyllä. Tuloksen. Kyllä se oli aika hieno nähdä se täällä. Että semmoinen, täytyy sanoa, että se startti jännitti eniten, mitä mulla on ikinä jännittänyt mikään. Että. Ja kriteeriumit on vasta edessä. Niin. Se eka startti oli jotenkin ihan, toka oli sitten paljon helpompi. Joo. Hei, kiitoksia. Toivotetaan Lewis Aylille tsemppiä ja myös Pekalle ja Nyylille ja Laurille hyvää ravikesän jatkoa. Kiitos. Kiitos. Ja ensi viikolla sitten jatketaan Kymi GP:n jälkipeleissä ja luonnollisesti Nordic Kingia ja ravijuhannusta käsitellään ensi viikolla.